Hei kaikille, mun nimi on Kimmo Laitinen, olen työpankkihankkeen vastaavana Povalus-palvelut Oy:llä. Tämä videopäiväkirjan juttu olisi kertoa teille vähän, mitä tämä työpankki on ja saatte siitä vähän pienen briefin. Eli työpankki on liiketoimintamallin kehityshanke, jota rahoittaa sosiaali- ja terveysministeriö osittain. Mitä työpankit tekee? Työpankit tekee työn etsintää, eli meidän päätekemisenä on työllistää haastavassa työmarkkina-asemassa olevia työntekijöitä. Minkälaisia tuotteita työpankeilla on? Työpankkien päätekeminen koostuu HR-tuotteissa, eli henkilöstön vuokraus, rekrytointi puolella. Sitten meillä on myös erilaisia alihankintapalveluita, mitä tehdään ja niistä kerron sitten myöhemmin seuraavissa videopäiväkirjoissa. Työpankit on myös mukana järjestelmässä erilaisia oppisopimuspalveluita. Se kuuluu myös yhtenä osana työpankkien toimintaan. Tässä oli pieni tiivistelmä, mitä työpankkiyritykset tekee, minkälaisia tuotteita heillä on. Jatkossa meiltä tulee kerran kuukaudessa videopäiväkirja, jossa avataan työpankin toimintaa laajemmin. Kiitos ja näkemiin.